Viime kesänä kärähdin muuten itse, että kuuntelutaidossa on parantamisen varaa. Oltiin vaimon kanssa aamukävelyllä ja ensimmäiset puoli tuntia hän kertoi kovana puhujana eri asioita innoissaan, varmaan 10 eri asiasta, ja itsekseni oli hiljaa ja omassa päässä pyörii kaikki työasiat ja seuraava kuntosalitreeni ja niin edelleen, ja ehkä semmoisella puolittaisella korvalla kuuntelin siinä, mutta ei ollut niin kuin fokus ihan 100% vaimossa. Puolen tunnin jälkeen hän kysyi, että hei, että ootko sä kuunnellut mua ollenkaan? Sen jälkeen mä rupesin tekemään epätoivoisesti yhteenvetoa, että joo, me lähdettiin liikkeelle, niin sähän puhuit eka tästä, sitten sen jälkeen sä puhuit tästä ja sitten tästä. Vaimo oli sen jälkeen hiljaa ja sanoi, että hei, sun pitää kuitata. Jolloin kärähdin siitä, että hei, että eihän mä oo tehnyt ollenkaan yhteenvetoa asioista. Seuraavan kerran muuten, kun oot vaimon kanssa aamukävelyllä tai oot kaverin kanssa jossain, ja jos on kova puhuun, se heittää puolen tunnin pulutuksen jostain, niin muista vähän kysellä tarkentavia kysymyksiä matkan varrella ja ehkä myös merkityskysymyksiä, että mistä syystä tämä on sulle tärkeää ja mitä mieltä saat tästä asiasta. Ja loppuu, muista kuitata.